Älä tipu! Minun! Missä tossa? No. Oho, se meni aika äkäisesti. Noin. Yksi siinä. Pitäis olla siinä. Kissa! Tuota ninjakissa. Okei. Okay. Tutkitaan tää mesta nopea. Kaikilta mahdolliselta salaisuuksilta. Me voidaan vetää täältä naamari. I see you! Okei. Okay. EM-granaatti. Okei. Okay. Eiks täällä mukaan muita kuin toi satanainen... ...shetti? Onko minua taas kusetettu? Tiedät täällä... tuolla. I spy with my little eyes. Di-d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 i
Okei. Okay. Joo. Sitten. Miks pöytäkin paskas? At least my Murasama must feel at home here. Jep. Wow. Nothing like a sword fight under the cherry blossoms. Jep. Kyllä, just niin Sam. Just niin, sitä minäkin ajattelin. Wow, missä mä oon? Okay. Wow, secrets. Pääsikö tonne ylös? Mä oon testata. Tänne näin. Onks täällä mitään täällä ylhäällä? Täällä käynytkään aikaisemmin. Musta tuntuu tonne ei enää pääse. Oh, mä pääsin tänne. MLG. Okei, musta tuntuu täällä on jotain secrets. Kattokaa tätä reittiä tänne. Ei! What? Okei. Okay. Tää oli uutta. Mistä nyt täällä niinku tänne pääsis? Au. Au. Dang. Dang. Double whammy. No, tahtoisin vain asioita. Ei. Okei, okay, sit. Okei. Okay. Älä tipu. Mä oon siinä voi ees tipputtella. Mä en sit osaa endurance, okei. Okay. Perkele, päästä mut leikkaa sun kädet irti. Ei sitten. Okei. Okay. No 130, mä saan sitä HP täältä. No. I'll take it. Secretsee koko ajan saatana. Tiennyt täällä tälle. Onks tästä tasanteella vielä jotain? Ei. Miks täällä ois? Uhuu. Lisää ihmisiä. Lisää koiria!
Ai. Kuole jo, saatana koira. Okei, se räjähti. Oh. Miks mun frame pomppii niinku... Joskus on 30, joskus on 60 ja joskus on 20. And I don't know. Saatana, pysy paikallas vitu apina. Koira, mikä onkaan. Toke. Noin. Ota sitä damakea vitu paskanaama. Korilloita vielä kertaakaan tässä saatanan tässä DSS. Jopa katsotaan pyörii kovaa. En tällä tänne Armstrongin luoksi. Oh. Onks täällä mitään kivaa? Täällä ei mitään kivaa. Mikään paskaa. Paskaa paketissa. No! Nää. No tahnaa, kiitos. Täältä tulee korille. Perkele. Fuck. Onko saa nää pienet HP:t pois sieltä? Mä haluan sen äkäse. Kamera. Oh! No! Päästä irti! Ai! Fucking... Kikkinaama. Gorilla no! Au. Taas tulee halaama. Perkele. Ai. Lähti käsi. Lähti jalat. Perkele. Nice. Se pikku ei pana. Tuleeko sit lisää? Sä tulee lisää. Sinä pois sieltä. Onks mun takana korilla? Älä saa mun takana korilla. Hyvä, siellä korilla. Nyt on, nyt on! Check! Fucking apina. Mun on chanssi siihen, mutta mä en tehny sitä. Au!
Apua, korilla pois! Perkele. Ei halia. Taas tulee hali. No nyt mä en päässyt taas pois sit. Jei. Ei paljon tehnyt kyllä lämää. Tästä on just Raidenottia saatan sit osuu mainitusti. Vittu, onks tää bloki? Noin. Missä se on? Rek. Jee. Sitten. Mikä on se hissi, mihin pitää mennä? Tämä. Senaattori huutaa. Who is this? I'm but not surprised. You're one of the most qualified applicants we've ever had. Applicants? I'm not here for a job. Oh, but you're doing so well at our test, Sam. You're Armstrong. I already have a job. Destroying men like you. Bastards who keep the status quo. Send others to die. All from your cushy corner office where... Well put, Sam. You and I have more in common than you think. Come on up to the roof for your final interview. Yeah. What are you talking about? Hurry. Don't want to keep the new boss waiting. Okay. Okay. No, kiitos. Tähän tarvitsee joku vitu kiikoiden, eikö tarvitse? Access denied. Enter security code. Oh. Au. Au! No! Mitä vittua se osuu mua, vaikka mä olen sen yläpuolella? Perkeleen vittu kekko, saatana. Onks se jalka poikki? Ei. Näyttävästi. Bang! Okei. Tänne. No, tää mesto. Tuttuja mestoja kaikki. FPSkin on aika tuttu. 30. Okei. Ah! Ei täällä ketään. Tartin taas kiikossa. No. Like joo. No. Okay. Get mad! Ai, Sam ei osaa ottaa ilmablokkia. No. Ai, vitun apinat, saatana. Oikeesti mulkkuja vihollisia. No, menihän sit se käsi. Se on toinen käsi vielä. No.
Perkele. Missä se apina? Korilla! In Donkey Kong. Nau. Nosu vaikka dodgesi. Oh. Hello. Tänne sieltä tuli apina. Oh, mikä vitun haamua pinnassa on, kun ei jätä tolppia läpi. Missä se on? Come on! Ai, siinä. Terve. Missä vitussa se nyt taas on? Rek. Missä se lentää? Korilla, Donkey Kong, King Kong, FPS. Fuck, tuhoin siis. Shit. Okei. Okay. Jossain vielä battle. Tässä jostain saada se oikee kiikore. Mä en täällä arkun en nähnytkään. Kuselin tee. Oho, mulla ei tarpeeksi tätä mehua. Okei. Okay. Jos täältä tulis se oikee kiikore, niin se tyytyväinen. No ei vittu tietenkään tuu. Tuolla on vihollisia. Miten missisin tämän? Tää on ihan rauhas kävely täällä, kun kaikki sen just täältä on hakattu. Surprise. Sillä on oikee, se kultane. Kattokaa sitä. Security code? Don't mind if I do. Jee. Okei. Okay. Tuliko noista ihme optional paikoista mitään erikoista? Tuliko lisää HP? En tiedä. Mennään tällä. Tästä nopeemmin tääkin ohi. Kohtaamaan Vigabossi tässä DLC:ssä. Tunti ollaan kuvattu vasta ja melkein täällä. Ollaan jo täällä oikeastaan. Onks täällä mitään? Täällä ei mitään. Sain on ota, naasta me tarttetaan. Oh shit.